Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Puhutaan analyytikko Sauli Vilénin kanssa. Sammos tällä videolla. Mitä eilinen osingonleikkaus tarkoittaa? Miltä näyttää Nordea uudet tavoitteet ja mitä se tarkoittaa toisaalta Sammon omistajan kannalta? Ja lopuksi puhutaan vähän, että onko meidän analyysi oikein Sammossa osunut oikeaan. Sauli, ihan ekana, tosiaan Sampo leikkasi eilen osinkoon, niin kerrotaan mistä kyse. Kyse on siitä, että Nordea tuli eilen aamulla ulos päivitetyillä taloudellisilla tavoitteilla, ja myös ensi kevään osinkoehdotuksella, tai tavoitteella ensi kevään niin osinkoehdotuksesta, joka oli 40 senttiä, selvästi alle markkinan 48,5 sentin ennusteen. Ja samalla Nordean tämä päivitetty osingonjakotavoite on 60-70%. Niin tämän seurauksena Sampo erittäin fiksusti mun mielestä viestinnällisesti reagoi siihen ja totesi, että tämä heidän kasvavan osingon tavoite ei ole enää validi. Ja he tulee ensi keväänä ehdottamaan 2,10-2,30 € osinkoa. Ei siis ei sisällä sitä Nordean jo jaettua osinkoa, eli toi on ihan käteisosinko. No. Mutta käytännössä viestinnällisesti tosi fiksu nostaa käsi pystyyn, että hei, että ei pystytä kunnioittamaan sitä, mitä ollaan vielä aikaisemmin, mitä ollaan viimeksi elokuussa erittäin voimakkaasti puhuttu, koska toi Nordea aiheuttaa yksinkertaisesti liian ison loven sun tulovirtoihin, jolloin tavallaan niin heillä oli aikaisemmin se ajatus, että voidaan syödä kuormasta muutama vuosi, kunnes Nordea elpyy sinne uralle takaisin, sinne hyvälle osinkouralle. Nyt nähdään, että Nordea ei tule pääsemään sinne, he ei voi syödä kuormasta niin paljon, se ei osaako me omistajien edun mukaista syödä kuormasta niin paljon, eli käytännössä tyhjentää pajat, maksaa ylisuurta osinkoa, niin he niin sanotusti resetoi osinkonsa. Joo. Tämä on nyt tämän uuden ajan alku. Sinne meni meidän eurooppalainen osinkoaristokraatti. Just päästiin, kerkesivät tulla se aristokraattina puoli vuotta. Se on sinänsä tarinallisesti erittäin harmi, että on. Näin käy, mutta realiteetit tuli tässä vastaan. Näinpä. Puhutaan niistä Nordean uusista tavoitteista. Siinähän Nordeassa sijoituskeissi tavallaan muuttui, tai ainakin se tarina aika paljon eilen, niin mitä nämä tavoitteet on, miltä ne maistuu ja mitä ne toisaalta tarkoittaa Sammon kannalta? No ehkä yksinkertaisesti tiivistetään ne tavoitteet, niin Nordea tavoittelee 10% oman pääoman tuottoa ja 50% kulutuottosuhdetta sitten kuin sitä 60-70% osingonjakoa ja siihen päälle omien osakkeiden ostoja. Jos tätä puretaan osiin, niin se 10% oman pääoman tuottotavoite on aika vaatimaton, mutta se on samalla hyvin realistinen. Ja mun mielestä se on hyvä, että Nordea lähtee rakentamaan sitä luottamusta varovaisilla tavoitteilla, eikä silleen, että heittää pallon saman tien kuuhun asti, koska kukaan ei usko siihen tällä hetkellä, koska he on onnistunut tuhoamaan markkinoiden luottamuksen totaalisesti tässä viime vuosina. Siihen päästään, kustannustehokkuus ja ylärivin kasvu. Ei se ole sen monimutkaisempaa. Ja samaten tämä cost income ratio, tämä kulutuottosuhde 50, niin se on osa tätä totta kai. Eli niin kuin tuottoja pitää saada ylös, mutta kuluja tehdään. Merkittävä kulusäästöohjelma tehdään käytännössä. Tänään pääomamarkkinapäivällä korostettiin sitä, että tässä ei ole kyse niin kuin jatkuvista kuluohjelmista, vaan enemmän niin kuin kulukulttuurin muuttamisesta, mikä on mun mielestä todella tärkeää. Sitten eri asia, miten siinä onnistutaan, mutta se, että tätä ei ajeta jatkuvilla säästöohjelmilla, koska se on väärä tie mun mielestä, vaan sen pitää lähteä sitten kulttuurista ihan. Sinänsä sitten kasvun puoleltahan me saatiin ihan positiivisia merkkejä itse asiassa kolmannen kvartaalin raportissa jo. Mutta tästä on yksinkertaisesti niin sillä puolella kysymys, eli parannetaan juoksua, saadaan tulos takaisin niin kuin järkevämmälle tasolle tämän vuoden erittäin heikolta tasolta. Ja sitten voitonjakotavoitteet, niin se 60-70% osinkoa, eli varaudutaan siihen, että se kasvu jonkin verran sitoo pääomia. Ja sitten jos on ylimääräistä pääomaa, niin ostetaan omia osakkeita mahdollisesti, mikä on aika yllättävä ratkaisu mun mielestä. Just Stadico meidän haastiksessa todennut, että ei tuommoista, niin lähtökohtaisesti. Luuleeko sä, että tätä tehdään? Joo, ja Magnus on totesi myös musta analytikkopäivillä, jos ihan väärin muistaa, että hän ei ole mikään fani tähän asiaan. Ekanakin pakko sanoa, että mun mielestä on tosi hyvä, että, koska Sammollahan tämä ongelma omien osakkeiden ostoon on se, että he ei halua nostaa yli 20, mutta samaan aikaan Nordealle ostaa omaa osaketta alle kirja-arvon, siinähän voisi olla paljonkin järkeä. Et sinänsä on mun mielestä hyvä, että sen omistajan, kun omistaa 20%, ei enemmistöä, vaan niin kuin yksittäinen suurin omistaja, niin sitä 80% omistajista ei alisteta heidän tahtonsa alle siinä mielessä. Se on mun mielestä tosi hyvä, mutta tullaanko nyt tekemään. Nähtäväksi jää, kukaan eurooppalainen iso pankkihan ei käsittääkseni EKP-valvonnassa juuri omia osakkeita ostellut hirveästi. EKP ei käsittääkseni ole mikään fani tähän konseptiin. Nähtäväksi jää, mä
edelleen Sammon kannalta se tilanne on hankala. Sampo joutuisi käytännössä myymään Nordea samaan aikaan markkinaan, kun kun Nordea ostaa omia osakkeet. Se on vähän, Sampo saisi olla koko ajan adjustoimassa sitä positiotaan. Se on aika tuommoinen lisäosingon maksaminen, ja taisi antaa osakkeita eteenpäin lisäosinkoina maksella varainsiirtoveroa siinä. Ei ole yhtään Sammon tyyppistä, tuommoinen säätäminen. Se ei ole yhtään Sammon näköistä. Olisin yllättynyt, jos tuota isoissa määrissä tehtäisi käytännössä, koska se ei vaan niin kuin, A, siinä just tämä regulaatioista, B, tämä Sammon kanta. Et se on hyvä, että se on tärkeä, että se on työkalupakissa, koska jos kurssi, sanotaan, että laskisi merkittävästi syystä tai toisesta, niin se omien osakkeiden osto on hyvä olla työkalupakissa, koska esimerkiksi pankkisektorilla se olisi niin voimakas tapa luoda omistaja-arvoa, jossa saat räikeällä alennuksella kirja-arvoon. Eikö näin? Et se on hyvä, että se on siellä, mutta käytetäänkö sitä, niin epäilen. Onhan Sampo ennenkin takkia kääntänyt, ettei sen hyvin hakattua. Ei toki, ja siis edelleen se, että kyllähän se Sammonkin etujen mukaista mahdollisesti voisi olla, jos se alennuskirja-arvo on niin kuin riittävän räikeä, ja kyllähän Sampo hetkellisesti voi mennä yli sen 20 taas, että se vakavaraisuus tulee, mutta toki Sampokaan ei varmaan kovin mielellään näitä toimilupia saada edes takaisin, sekään ei ole ihan helppoa jumpaa. Tuskin. Nyt varmaan voidaan todeta, onnistuiko Sammon Nordea-sijoitus, vaikka Nordea pääsisikin näihin uusiin tavoitteisiin, kuten kaikki Nordea-foorumin ketju on meillä seurannut, niin tietää, että Nordeasta on positiivisia signaaleja tullut muun muassa Ruotsin markkinalta jo kesästä alkaen näin, mutta onko 2022, jos katsotaan sitä Nordea pääsi tavoitteisiin, niin voiko nyt sanoa, että oliko tämä hirveän onnistunut tämä Nordea-seikkailu? Ei, se on ihan selvää, että tässä vaiheessa se ei siis... Aikaisemmin oli ehkä se toivo vielä, että jos Nordea pääsisi niihin tavoitteisiin, mitä kuviteltiin, että ne pääsisi yli tänä tai ensi vuonna pääsisi, ja se, ehkä se potentiaali, mihin Nordea voisi mennä, oli silloin kuviteltiin, että se on selvästi korkeampi. Mutta nyt tosiaan, kun sanoit, että tavoitteet asettaa sen potentiaalin kyllä matalemmalle tasolle, ja tämän myötä niin parhaassakin skenaariossa tämä on välttävä sijoitus Sammolle. Se, mikä on tärkeää huomata tässä kuitenkin, on se, että Sammon kannalta, vaikka puhutaan, että Nordea on epäonnistunut sijoitus, niin epäonnistuminen tarkoittaa sitä, että he ei tehnyt tällä kauheasti rahaa. He ei ole hävinnyt tässä edelleenkään rahaa kuitenkaan. Se on tärkeää, jos mietitään nämä Warren Buffettin prinsiipit. Ykkönen on, että älä häviä rahaa, kakkonen, että älä unohda sääntöä numero yksi, niin Sampo kunnioittaa tätä edelleen hyvin. Ja sinänsä, että se Sammon konsepti epäonnistuneesta sijoituksesta on... Ehkä vähän eri tässä kontekstissa, se on hyvä huomioida. Mutta joka tapauksessa, niin eihän se ole onnistunut, ja me ollaan aikaisemminkin näitä käyty läpi, mutta korkomarkkina ei silloin osattu odottaa, että korot on nollissa tai negatiiviset näin pitkään tietenkään. Ei nähty tätä regulaatiotsunamia, että tämä tulee näin rajusti, läikkyy yli. Ja sitten ei myöskään nähty tätä digitalisaatiota. Mun mielestä se on ihan selvää, että miten rajusti se muuttaa sektoria. Kuviteltiin, että ostetaan isojen vallihautojen takana olevaa bisnestä ja todettiin, että digitalisaatio on muuttanut sen pelin. Ja sitten viimeisenä, niin kuin sanoit, että onhan se selvää, että ei Sampo silloin tiennyt, miten huonossa kunnossa Nordea on pankkina todellisuudessa. Nythän se on pikkuhiljaa paljastunut koko ajan, miten ja nyt, niin kun, nyt on taas siivouskierros X menossa että... Mutta joka tapauksessa tämä, kyllä, nyt sen viimeistään voi sanoa. Nyt se aika on niin pitkä jo, että se vuotuinen tuotto, vaikka se Nordea elpyisi 2020-luvulla minne, niin se vuotuinen tuotto jää siitä vaatimattomaksi. That's it. Indeksiin olisi voinut laittaa paremmin. Mutta miten Sampo muuttuu itse sijoituskohteena? Nyt kun tämä graafisesti kaunis osinkokäärä katkeaa ja... Plus, että kun todetaan, että aika muilla osilla toki menee hyvin, mutta Nordea oli aika iso mälli ja se nyt niin kuin tavallaan Sammon standardeen feilasi, niin kuin uskottavuudenkin kannalta, niin muuttuuko tämä tarina? No ekana, jos mietitään ihan faktoja siellä alla, niin Sammostahan on tullut tässä Nordean romahduksen myötä enemmän vakuutus takaisin. Se siirtynyt, että yhtiön valtaosa tuloksesta, valtaosa arvosta on vakuutusyhtiö. Se vakuutusyhtiöt on historiallisen hyvässä kunnossa. Sekä, no, IFI totta kai siinä kruunun jalokivenä siellä, mutta sekä Mandatum Top Danmark myös erinomaisessa kunnossa. Eli tavallaan se arvo on nykyään siellä, koska se Nordean arvo on sulannut siitä pitkälti pois. Ja sitten, jos mietitään sitä niin kuin sijoitusprofiilia, niin joo, se osinkoputki katkeaa. Ja se on tavallaan se heidän tarina, että osinko kasvaa vuosittain, mikä on ollut. Se on joka ikinen konfa lopetettu ja aloitettu siihen, että olemme osinko-osake vapaalla suomennoksella. Ja sitä on toitotettu, niin kuin se on, oli kuvannolliset vuosi sitten, niin kukaan ei ennustanut, että osinko laskee. Kaikki usko niin kuin sokeasti allekirjoittanut mukaan lukien, että osinko kasvaa piste.
Mut se muuttuu jo, nyt se muuttuu yhtiöltä, kun tulee uusi osinkotavoite tai osinkopolitiikka nyt sitten keväällä. Mm. Se on ihan mielenkiintoista, mikä sieltä tulee. Mut kun mennään, että tavallaan hetkellisesti joo, se vähän muuttuu story, mutta sitten mennään sinne alle, niin Sampo edelleen osinko-osake. Sampo edelleen tekee erittäin vahvaa kassavirtaa, se varmasti tulee jakamaan sen kassavirran myös jatkossa omistajilleen käytännössä kokonaan. Eli Sampo on osinko-osake. Mm. Ei se sinänsä se osinko-osake, että osinko-osaketarina muutu. Toisaalta Sampo, samalla kun nyt osinko lasketaan tonne ja osinko palautetaan kestävälle tasolle, eli se osinko nyt jaetaan jatkossa vaan se rahavirta ulos, eli enää ei syödä kuormasta. Se antaa enemmän pelimerkkejä tänne yritysjärjestelypuolelle, mikä on aina ollut sen Sammon tarinan se toinen kulmakivi. Tietyllä tavalla niin, ei se lopulta niin paljon muutu, mutta totta kai siis tämän osingon laskun myötä, ennusteen laskun myötä, niin osinkotuottoprosentti laskee merkittävästi, joskin se on kestävällä tasolla, mikä on sinänsä loogista nyt, niin kuin siihen on helpompi luottaa, se on selvä, että markkina ei ikinä luottanut siihen 8% osinkotuottoon. Kyllä se markkina on vaan fiksu. Siis markkina on ollut Sammossa oikeinkin fiksu sinänsä oikeassa, kun se monesti näissä isoissa yhtiöissä tuppaa olemaan. Mutta story jonkin verran muuttuu, toki mutta ei ne kulmakivet ei muutu oleellisesti kuitenkaan. Se on tärkeää. Mutta totta kai meillä tulee pitää muistaa, meillä vaihtuu toimitusjohtaja myös Sammossa, meillä tulee päivitetty osinkopolitiikka, katsotaan mihin suuntaan ne tätä laivaa ohjaa, mutta ei nämä edelleen osinkoja, yritysjärjestelyt, niin ei mihinkään katoamassa. Näinpä. Stadigilta kohtelias veto Magnussonille, että se osinko leikattiin nyt vielä tässä vaiheessa, eikä nyt Magnussonin ekana toimitusjohtajapäivän alta ilmoitettu tämä sama. No se joo, se oli se Sammolta, siis sanotaan, että Sampohan viestinnälle sitten eilen Twitterissä kommentoikin, että eihän sehän on selvää, että Sampohan ei osingon viestinnässä ole onnistunut. Vielä elokuussa puhuttiin aika voimakkaaseen sävyyn, että osinko kasvaa pisteihin ja nyt sitä muutama kuukausi jälkeen leikataan. Mutta se, että se päätös tehtiin nyt heti, reagoitiin välittömästi ja ei päästetty niitä villejä markkinaspekulaatioita valloilla, annettu se epävarmuuden tulla, vaan nostettiin se käsi ylös, sanottiin, että tämä on se, mihin me ländätään ensi vuonna. Ja nyt markkina pystyy lukitsemaan ennusteet ja luottamaan taas Sampoon, että siinä viestinnälliset pisteet kyllä siitä. Joo. Otettiin se lusikka kauniiseen käteen niin sanotusti. Niin sanotusti Salonkin vaunun kultaiset lusikat. Mikä meillä on mennyt omassa analyysissä pieleen? Nyt voidaan todeta, että ei meidänkään suositus ehkä optimaalisin ole tässä tilanteessa ollut. Joo. Vaikka pääoma ei olekaan edes tuhottu, niin kyllähän se ei ole silti tekosyy olla väärässä. Se on selvää, että meidän suositus, meillä on positiivinen suositus, parempi jos ollaan ollut negatiivisella suosituksella liikkeellä. Meidän keissi on ollut oikeastaan se, että me ollaan uskottu liian vahvasti siihen, että yhtiö kykenee pitämään se osinkonsa kasvussa. Me ollaan ehkä jossain määrin oltu Nordeassa pikkusen liian optimistisia sen suhteen siihen Nordean osingon maksukykyyn. Siihen se on meilläkin pohjautunut se ennuste. Sitten samalla meillä on ollut se, että me ollaan tavallaan nähty, että nämä Sammon osat on yhdessä arvokkaammat kuin erillisinä, koska ne tasaa tulosvaikutukselta toisiaan, niin yhteinen tulosvolatiliteetti on ihan supermatala ja toisaalta se mahdollistaa tämän erittäin houkuttelevan kassavirran jakamisen ulos omistajille. Ja mun tämä teoria on ollut ihan validi ja me ollaan nähty, että tämän takia yhteyttä voi hinnoitella yli osien summan, mutta nyt tavallaan kun tämä story mun mielestä jonkin verran muuttuu tämän osingon tasokorjauksen myötä, ja mun mielestä ei ole tällä hetkellä mitään syytä, miksi tätä pitäisi hinnoitella oleellisesti niin kuin yli tai alle osien summa, ja katos vaan, markkina hinnoittelee täsmälleen osien summaa tällä hetkellä Sampoa käytännössä. Markkina on hinnoitellut sitä jo tässä, mitä puolisen vuotta tai näin. Markkina on ollut, niin kuin sanoit, markkina on ollut fiksu, ei siinä markkina ollut oikea. Se me ollaan oltu, että toi on oikeastaan se, että me ollaan oltu liian optimistisia se osingon suhteen, ja se meidän näkemys siitä osien summan preemioista on ollut väärä. Piste. Se oli validi silloin, kun se osinkon kasvu oli kestävällä pohjalla. Mutta olisi pitänyt tavallaan, totta kai jälkeenpäin helppo sanoa, että mekin nähtiin jo se silloin. Meillähän on ollut raporteissa nämä laskelmat, kuinka paljon pitää syödä kuormasta. Me ollaan tiedetty, että se ei ole kestävällä pohjalla. Niin olisi pitänyt tavallaan luottaa niihin numeroihin. Me ollaan uskottu siihen sanaan. Että me ollaan nähty, että hei, teillä ei ole varaa tähän osinkoon. Siellä yhtiö sanoo, me nostetaan osinkoa. Ja me ollaan sitten uskottu siihen. Olisi pitänyt totta kai uskoa siihen, mutta tämmöistä tämä on. Se on, kuuluu lain. Valitettavasti sillä sitä analytikko voi lohduttautua, että onneksi tässä tapauksessa väärä suleminen ei johtanut pääoman tuhoutumiseen, mikä on vaan
osingotoi huomioiden, niin sijoittajat on varmaan meidän suosituksella plus minus nollassa. Niin, näinpä kuin osingot. Mikä on, sinne, se pitää muistaa, että se on kuitenkin Sammon kokonaistuotosta niin iso osa. Mutta anyway, ei, epätyydyttävä suoritus no. siltikin. Toivotaan Sammollekin parempaa tästä lähtien. Ja marraskuun alkupuolella tulee tosiaan tulos. Sitten puhutaan lisää. Jes, ensi viikolla tulee pre-kommentti, niin katsotaan tarkemmin siinä. Tulee, sen voin sanoa, että tässä vaiheessa kannattaa silloin konferenssi. Puhelus, jos vaan mahdollista kannattaa tulla linjoille, voi tulla erittäin mielenkiintoinen konferenssipuhelu, koska tämä osinkopäätös oli kuitenkin niin yllättävä markkinoilla ja tämä niin sanottu takin kääntö oli niin merkittävä, niin siellä ja samalla nyt kun Nordealla uudet tavoitteet, niin on erittäin mielenkiintoista kuulla Sammon kommentit näihin liittyen, että tulee jälleen huippumielenkiintoinen konferenssipuhelu. Jos joskus aikanaan Sammolla oli tämä otsikko, että boring is good, eli tylsä on hyvästä, niin nyt se ei enää Sammolla. nyt ei ole Sammolla, nyt on Sammolla vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Kyllä nyt nimenomaan. Kiitos Sauli kommenteista, käykää seuraa Sampoa Inderes.fi. Tässä pääsi kaikille kivaa viikonloppua, lukikaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja. Hyvää viikonloppua.